Millaiselta luonnossa oleminen tuntuu? Se tuntuu hyvältä ja se on rauhoittavaa ja se tuntuu kodilta. Luonto on semmoinen oikein positiivinen paikka, että siellä ei ehkä siellä ei ole niin kuin ulkonäköpaineita ja muita, mitä on niin kuin sit muuten nuorille. Millaista tämmöisen luontodokumentin tekeminen oli? Se oli yllättävän helppoa just sen takia, että me tunnetaan jo Antin kanssa, on mun serkku. Tämä meidän läheinen suhdehan siitä teki paljon helpompaa. Ja no, ne tilanteethan nyt oli aika silleen luonnollisia, että me muutenkin retkeillään siellä paljon, niin onhan se aina tuo sellaisen pienen lisän siihen, kuin kamera mukana. No, onko jokin tilanne jäänyt erityisesti mieleen kuvauksista? Olihan se tosi eksoottista nähdä se norppa, mutta sitten kuitenkaan se ei niinku jäänyt, tai se ei ollut se niinku isoin juttu siinä, että kaikki oli parasta. No, millaisia haasteita te kohtasitte? No, se on aina silleen vaikeaa tietää, jos on esimerkiksi hyvä sää, tai jos kuvaa saa esimerkiksi se norppa, niin jos samaa kuvaa saa se norppa ja sitten me. Jännittävin hetki. No, se oli ehkä silloin, kun me nähtiin se norppa. Oletteko te nähneet sen jälkeen enää norppia? Ei olla. Ei taideta olla. Ei olla. Minkä takia lasten kannattaisi mennä luontoon ja nuorten? Mun mielestä, tai luulen ainakin, että nuoret viettää muista ihan liian vähän aikaa ulkona ylipäätänsä. Ehkä tämän niin kuin elokuvan kannalta haluaisi kannustaa nuoria siinä, että sinne on niin kuin oikeasti helppo mennä. Sitä luontoa on joka puolella täällä kaupungeissakin. Että. No, mitä siellä luonnossa voi tehdä, mitä kaupungissa ei välttämättä voi? Se on niin paljon enemmän tekemistä, mitä kaupungilla on. Siellä voi esimerkiksi vaan niin kuin olla, kävellä, kuunnella eläimien ääniä. Siellä voi askarrella, siellä voi leikkiä. Kesällä voi uida, retkeillä, ihan kaikkea, mitä voi keksiä.